Ja se teki sitten niin paljon kuin... Oo. Että tämmönen tapa. Hätänä. Jaha, jaha. Jos paska ois niinku kultaa, niin minä olisin rikas mies. Vai eihän se oo. Kyllä, kyllä. Eihän siitä paska pahemmaksi muutu. Niin. Niin. Eihän siitä paska pahemmaksi muutu. Niin. Joo. Kuule sen minä sanon, että tämä on kyllä, jos joku on, niin tämä on kyllä paska homma. Ei ihan niin paska kuin tuo sun hommas, vaan onhan tää siis aika paska. Mä vittu. Oho. Jaha. Jaha. Ja kiitos käynnistä. Haista vittu. Joo. Siitä vaan. Peruuttelet sitten auton tonne hallin puolelle ja antaa palaa paskaa vaan. Joo. Painu helvettiin.